Hei, mä oon Markus Oila, Tsenä ammattikorkeakoululta, terve. Ruoka muuttuu. Meillä Tsenä ammattikorkeakoululla tutkitaan kestäviä ruokaratkaisuja. Aiemmin olemme tehneet työtä esimerkiksi uusien kasvisproteiinien ja niiden ominaisuuksien kanssa, testanneet erilaisia tuotekonsepteja ja pilotteja näiden tiimoilta. Tällä hetkellä työskentelen Wise Frami Food-hankkeessa, jonka tarkoituksena on digitalisoida meidän Frami Food Lab-tila. Frami Food Labissa pystytään tekemään elintarviketeollisuuden perusprosessit sekä leipomo, meijeri, liha että kasvispuolelta. Ja yhteistyössä alueen yrityksien kanssa jo olemassa olevissa hankkeissa ja toivon mukaan tulevaisuudessakin pyrimme pilotoimaan ja testaamaan uusia tuotantotapoja ja menetelmiä, uusia raaka-aineita sekä parantamaan ja innovoimaan eteenpäin jo olemassa olevia tuotteita ja menetelmiä. Tsenä ammattikorkeakoululla on Frami Food Labin lisäksi hyvät yhteistyötilat robotiikan laboratoriossa, konepajalla ja rakennuslaboratoriossa. Ammattikorkeassa tehdään myös yhteistyötä yli eri oppiaineiden sekä tekniikan, terveyden, liiketalouden että kulttuurin kanssa. Jos uusien tuotteiden kehittäminen kiinnostaa, jos teillä on oma tuote, jota haluaisitte kokeilla, uusi menetelmä, mitä haluaisitte testata, joko käyttäen meidän tiloja tai yhteistyössä meidän opiskelijoiden ja henkilökunnan kanssa, olkaa ihmeessä yhteydessä meihin Tsenän ammattikorkeakoululla. Meidät tavoittaa sekä tulemalla paikan päälle Framille että soittamalla tai mailitse. Kiitos.